Lefa. Moi. Vihdoin ja viimein ollaan tultu siihen pisteeseen, että Vapers Finland ottaa jäseniä. Me saatiin eilen 4.6. torstaina illalla kello 20 reikäleipä. Saatiin vihdoin ja viimein uudet sivut pystyyn ja niin sanotusti liveen. Eli Mene tuohon osoitteeseen ja sieltä löydät keskeltä sivua pallon, noin niin kuin semmoisen pyöreän pallon, missä lukee jäsenyys. Siitä klikkaamalla pääset sitten uuteen sivuun, aukeaa hienosti Interwebsin ihmeellisessä maailmassa ja siellä lukee liityjäseneksi. Jäsen hinta, jäsenmaksu on 15 euroa kalenterivuosi ja sieltä sitten, no, seuraa ohjeita. Sieltä se löytyy. Vapers Finland on nyt vihdoin ja viimein virallisesti oikeasti yhdistys, koska meillä on jäseniäkin. Mulla ei muuta tässä. Levittäkää tätä linkkiä, äh, levittäkää tätä videota, jos huvittaa. Hyvin pikainen, jopa hätsyn pikainen video ja päivitys. Me palaamme myöhemmin. Kiitos jokaiselle ja tuota, kiitos ennen kaikkea kärsivällisyydestä. Mun nimi on Lefa. Löydetään taas.